2011 Aurajoen pinnalle laskeutui 7 jättiläiskokoista haahkaa. Haahkat olivat kaarinalaisen kuvataiteilijan Reima Nurmikon panos Turun kulttuuripääkaupunkivuoteen. Satu Tuittila oli myös laatinut koreografian 5 tanssijalle, jotka tasapainoilivat haahkojen päällä. Teoksen nimi oli Tasapainoilla. Haahkat nähdään Turussa myös kesällä 2012 ja seuraavan 10 vuoden ajan. Haahkojen talvisäilytyksestä ja huollosta vastaa Ilkoisten Lions Club. Turku 2011 säätiö tukee rahallisesti 50 projektia, jotka jatkavat kulttuuripääkaupunkivuoden toimintaa. Säätiön tuki on suunnattu vuosille 2012-2013.
Esitys on päättynyt ja moottorivene hakee tanssijat, mutta olisikohan kannattanut päästää heidät maihin kauempana katsojien näköetäisyydestä. Onneksi se loppuisi.